Renault Espace tuli aikanaan 80-luvun alussa markkinoille isona tila-autona. No nyt jäljellä on enää sitten nimi. Ajan hengen mukaisesti niin tämäkin auto on nykyään aika tavanomainen katumaasturi tai voisiko sanoa, että crossover. Täältä sen muutoksen näkee kaikkein parhaiten. Tavaratilaa on alle 500 litraa. Tosin sitten tässä on mukana tällaiset kolmannen rivin todella väliaikaisen kuljetukseen tarkoitetut penkit. Niitä ilmankin auton kyllä saa ja silloin tulee 100 litraa vetosta lisää, mutta joo, ei nyt missään varsinaisessa tila-auton lukemissa olla enää. Sitten täällä varsinaisella takapenkeillä, niin täällä on kyllä todella mahtavat tilat. Tämä Espacehan on käytännössä siis rungoltaan venytetty, akseliväliltään venytetty Renault Austral, sama auto. Tuosta nähdään, niin näitä penkkejä pystyy vielä liuuttaa pituussuunnassa aika reilustikin, niin näillä tiloilla toki pystyy jonkun verran sitten pelailemaan. Ohjaamo väliä on ja mukavahan täällä on istuskella, että penkit on hyvät ja ohjauspyöräkin säätyy lippanappa, niin, mutta kuitenkin tarpeeksi lähelle, niin perusasiat, ne on ihan hyvässä jamassa. Yleisilmeen, niin tämä on tämmöinen jopa vähän premium-henkinen, eikä käytettävyydeltään tämä auto ero oikeastaan mitenkään suuresta osasta nykyautoja. Kätevää pientä tällaista lokerotilaa, niin täällä on oikeinkin hyvin, että ihan ok. Vaikka tämä Espace ei ole enää tila-auto, niin iso tämä on edelleen, yli 4,7 metriä, mutta tässä onkin nelipyöräohjaus ja se tekee tällaista parkkipaikkaa ja nurkkapyörittelystä, niin yllättävänkin itse asiassa mukavaa ja ketterää. Että ei tämä kolholta tunnu ollenkaan. Jousitus on viritetty aika napakaksi, että sen huomaa tällaisessa terävimmissä pateissa, mutta toiset tykkää, toiset ei tällaisesta vähän jämäkämmästä jousituksesta. Ei tätä nyt mitenkään epämukavana voi pitää kuitenkaan. Mutta ehdottomasti omimmassa elementissään Espace on maantiellä. Tämä on tämmöinen iso, tukeva, erittäin vakaa maantielaiva. Täällä on kiva ajaa. Ohjauksen tunnokkuus on aika hyvällä tasolla. Moottori on vain 1,2-litrainen bensakone. Että aika pieneltä kuulostaa, mutta siihen on paritettu kaksi sähkömoottoria ja turbokin vielä. Tämä on korkeaviritteinen ja jossain määrin monimutkainenkin laite. Eikä tarvitse ladata eikä voikaan ladata. Hybridissä puhutaan kuitenkin. Käytännön suorituskyky on aika hyvä, että parista hummaa ja saman verran newtoneita 0-109 sekuntia. Että kyllä tällä kerkee. Vähän jää ristiriitainen tunne tästä uudesta Espacesta. Ajettavuudeltaan ja ominaisuuksiltaan oikeinkin hyvä auto, mutta eihän tässä mitään omintakeista enää ole. Ja hintakin on aika tavanomaista tasoa lähtien 45 000 euroa.